Otetaanpa sitten lyhyt kertaus atomiemissiospektrometriaan. Tässä tulee aina muutamia kysymyksiä aiheesta ja sitten olisi tarkoitus, että mietitte vähän itse niitä vastauksia. Järkevää olisi vähän kirjoitella niitä paperille tai tietokoneelle ja siinä kohti pysäytellä video ja sitten kun olette ne vastaukset itsellenne tehneet, niin sitten palaatte vähän katsomaan, että miten ne oikeat vastaukset olikaan. Kerrataan ensimmäisenä liekkiatomiemissiospektrometria. Mieti siellä tahollasi, että mitä alkuaineita liekkiatomiemissiospektrometrialla analysoidaan ja mikä on tekniikan periaate. Seuraavassa slaidissa tulee vastaus. Liekkiatomiemissiospektrometria soveltuu erityisesti alkali- ja maa-alkalimetallien kvantitatiiviseen analysointiin. Ja periaate on, että liuosmuodossa oleva näyte, se sumutetaan liekkiin ja silloin se näytteen liuotin höyrystyy ja samaten se näyte höyrystyy ja sitten ne yhdisteet hajoaa liekin kuumuudessa alkuaineikseen. Ja se liekin lämpötila sitten virittää osan atomeista ja kun viritystila purkautuu, niin sitten nämä virittyneet atomit emittoivat säteilyä. Ja tämä emittoidun säteilyn määrä on verrannollinen sitten sen kyseisen alkuaineen määrään siellä näytteessä. Ja kerrotaan sitten seuraavaksi ICP-tekniikoita. Se on jokunen kysymys, eli ensimmäisenä selitä ICP-OES-menetelmän periaate ja sitten vastaavasti ICP-MS-menetelmän periaate. Sitten kolmantena kertaa näiden molempien laitteiston osien periaatteita ja selitä sieltä sumukammion tehtävä. Entä mikä on oktopoli? Mitä tarkoitetaan simultaanitekniikalla? Miten radiaali- ja aksiaalimittaukset eroavat toisistaan? Mikä on QC? Mitä on huomioitava astioiden käsittelyssä? Millä eri tavoin käsitellään näytteitä ICP-analyyseihin? Ja sitten kertaa vielä ICP-OES- ja ICP-MS-tekniikoissa esiintyvät häiriöt. Tekniikassa tosiaan niin meillä pitää olla näytteen liuosmuodossa ja se johdetaan sitten laitteeseen ja laitteessa on sitten osa, millä siitä liuoksesta tehdään aerosolia ja sitten se hienoinen aerosoli ohjataan plasmasoihtuun, jossa liuotin haihtuu, näyte höyrystyy, atomisoituu ja osittain ionisoituu. Ja sitten nämä atomit ja ionit virittyy. Ja viritystila kun purkautuu, ne atomit ja ionit emittoi sitten kullekin alkuaineelle ominaista säteilyä. Laitteissa on sitten erilaisia muodeja, että siellä voi esimerkiksi valita, että analysoidaanko vain atomin emittoimaa säteilyä vai analysoidaanko ionin emittoimaa säteilyä ja niin poispäin. Ne on sitten sitä menetelmien kehityksellistä hienosäätöä. Ja tässä nyt esimerkiksi näkee tästä kaaviokuvassa vähän, että kun ne atomit ja ionit, jotka on virittyneet, kun ne emittoi säteilyä, niin sitten ne emittoi sille tietysti niiden atomilla ja niillä on tietyt niin kuin energiatasot, mihin ne voi virittyä. Ja sitten kun se viritystila purkautuu, ne emittoi säteilyä sen energiatasoa vastaavalla energialla. Ja se energia vastaa taas jotain aallon pituutta. Täällä nyt niin kuin näkyy tälleen. Laitteen alkuosan periaate on ihan samanlainen kuin ICP-OES:ssä. Eli meillä on siellä näyte nestemäinen, joka sumutetaan argonplasmaan, jossa se sitten ionisoituu. Ja nyt me tosiaan halutaan ioneita tässä tekniikassa. Nämä syntyneet ionit ne siirretään massaspektrometrille, jossa ne erotellaan massavaraussuhteen mukaisesti. Ja
sitten sen massavaraussuhteen mukaan niitä ohjataan edelleen detektorille havaittaviksi. Ja nämä muodostuneet ionit, ne on pysyviä, kunnes olosuhteet muuttuu, esimerkiksi vaikka lämpötila laskee. Ja ICP-MS-analytiikassa me halutaan alkuaineen pysyvän positiivisena ionina, joten sen takia nämä ionit ohjataan plasman jälkeen vakuumiin. Sumukammiossa tosiaan niin valmistellaan se nebulisaattorissa aikaan saatu hienojakoinen sumu sopivaksi ja ohjattavaksi sinne plasmaan. Eli kun nebulisaattori tuottaa niitä pisaroita, semmoisia aerosolipisaroita, niin sumukammiossa sitten ne raskaimmat pisarat valuu sinne sumukammion pohjalle ja pois laitteistosta. Ja sitten ne hienojakoisimmat pienimmät pisarat jatkaa matkaansa plasmalle. Octopolin tehtävänä tosiaan ICP-MS-laitteistossa on toimia häiriön poistajana. Esimerkiksi vaikka molekulaarisia häiriöitä voidaan poistaa sillä. Simultaanitekniikasta puhutaan silloin, kun voidaan analysoida useita alkuaineita samanaikaisesti. ICP-OES ja ICP-MS-tekniikat molemmat on simultaanitekniikoita. Sen näköinen. Sitten riippuen laitteesta, minkälainen meillä on käytössä, niin voi olla joku tietty mittaustyyppi tai sitten molemmat. Me puhutaan aksiaali- ja radiaalimittauksesta. Ja nämä nyt sitten riippuu siitä, että miten se soihtu on niin kuin asetettu miten sanoisin siihen niin kuin pötteeseen nähden. Eli meillä voi olla tuo soihtu voi olla joko radiaalisesti tai aksiaalisesti tai sitten riippuen laitetekniikasta niin, että voidaan valita vapaasti kumpaa käytetään. TAMKin laitteella voidaan valita sieltä, että otetaanko aksiaali- vai radiaalinen mittaus. Ja tuossa nyt nuo kuvat kertoo ehkä parhaiten tästä. Eli nyt kun meillä on ihan vasemmanpuolimmainen kuva, että meillä on tämmöinen radiaalinen soihtu, niin siinä mitataan poikittain tuohon soihtuun nähden. Eli kun tuo soihdussa on, nyt se tapahtuu, muistatte, että siellä on sitten ne alkuaineet emittoi sitä, virittyneet alkuaineet emittoi sitten sitä säteilyä, niin niin kun se laite havainnoi sitä säteilyä poikkisuuntaisesti soihtuun nähden. Sitten taas tuolla oikeanpuolimmaisessa kuvassa on aksiaalinen soihtu, ja siinä taas sitten mitataan sitä emittoitunutta säteilyä soihdun suuntaisesti. Ja sitten kun on duaalinen soihtu, niin sit siinä voidaan mitata kummasta suunnasta vaan. Ja näissä on nyt vähän sitten eroja käytön mukaan. Eli on tuommoinen radiaalinen soihtu, niin se sietää tyypillisesti aksiaalista paremmin häiriöitä. Eli jos on monimutkaisia matriiseja, niin silloin se analysointi onnistuu yleensä sillä paremmin. Ja se nyt johtuu ihan siitä, että siinä mitataan niin sanotusti vähän kapeampaa näytemäärää, kun me mitataan poikkisuuntaan säteilyä. Sitten taas aksiaalisella plasmalla saadaan tyypillisesti radiaalista parempi herkkyys. Eli pystytään niin kuin analysoimaan pienempiä näytepitoisuuksia, mutta se on taas sitten herkempi matriisihäiriöille. Ja tämä nyt johtuu siitä, että kun me mitataan taas tolleen niin kuin soihdun pituussuuntaan, niin siinä mitataan paljon niin kuin isompaa määrää siitä näytteestä, jolloin tietysti pystytään niin kuin havaitsemaan pienempiä pitoisuuksia, kun saadaan enemmän sitä emittoitunutta säteilyä sieltä havaitsemelta niin detektorille, mutta silloin myös tietysti matriisilla häiriöt on usein pahempia. Menetelmän kehitysjutuissa, niin kun tehdään menetelmän kehitystä, niin silloin aina kannattaa oikeastaan niin kuin
testata nämä molemmat, eli testaa radiaalisen ja testaa aksiaalisen, että kummalla saa parempia tuloksia. QC-mittauksen tarkoituksena on varmentaa kalibrointiliuosten ja sen kalibroinnin onnistuminen. Tärkeää on se, että nämä QC-liuokset on aina tehty standardeista erillisinä. Eli QC-liuokset on liuoksia, joiden pitoisuudet tunnetaan niiden määritettävien alkuaineiden suhteen. Ja hyvin tyypillisesti nämä on kaupallisia liuoksia. Ja tosiaan ne ei missään nimessä saa olla samoja liuoksia kuin ne kalibrointiliuokset. Ja QC ajetaan siellä ajosarjassa tyypillisesti standardien jälkeen ja näytteiden jälkeen ja pitkissä sarjoissa myös siellä välissä, näytteiden välissä, jotta voidaan tarkistaa, että se kalibrointi pysyy ennallaan ja me saadaan näytteille niitä tuloksia, mitä pitää saada. Eli kun niistä QC-liuoksista tiedetään se, mikä se mitattavien aineiden pitoisuus siellä pitäisi olla, niin se pitää tietyllä toleranssilla myös niille saada. Ja jos QC-liuosten mitatut arvot alkaa heittää siitä, mikä se pitäisi olla, niin silloin todennäköisesti esimerkiksi kalibroinnissa on jotain vikaa tai sitten siinä laitteessa muuten on jotain vikaa. Koska ICP-tekniikat on hyvin herkkiä, niin pienetkin epäpuhtaudet häiritsee analyysiä. Ja sen takia on äärimmäisen tärkeää käsitellä kaikki määrityksessä käytettävät astiat huolellisesti. Ja niille tehdään siis yleensä perustiskikonepesu ja sen lisäksi ne vielä happopestään erikseen tähän pesutarkoitukseen tarkoitulla 2-prosenttisella typpihapolla. Kuten jo aiemmin on todettu, niin näytteiden on oltava nestemäisessä muodossa. Niin jos meillä on kiinteitä näytteitä, niin tosiaan ne tietysti ensisijaisesti, jos mahdollista, niin liuotetaan. Mutta jos ne ei liuottamalla niitä ei saada liuosmuotoon, niin sitten hyvin tyypillinen tapa on käyttää mikroaaltouunissa tehtävää märkäpolttoa. Ja siellä laitetaan semmoisen painetta ja happoja kestävään ja kuumista kestävään putkeen laitetaan se näyte sekä erilaisia happoja tai happoseosta. Ja sitten kuumennetaan ja paineistetaan, niin sitten orgaaninen aines palaa ja metallit liukenee sinne happoseokseen. Jos tulos halutaan näytteen kuivapainoa kohden, niin sitten tietysti se näyte pitää kuivata ja määrittää sen kuivapaino ennen sitä hajotusta tai analyysiä yleensäkin. Joidenkin näytteiden esikäsittely voi vaatia myös preparointia, esimerkiksi kasvit, kalat ynnä muut semmoiset, niin niistä otetaan joku tietty osa analyysiin. Nesteiden osalta tietysti niin usein, jos on hyvin laimea neste ja kirkas, analysoidaan suoraan tai mahdollisesti kestävöidään hapolla ensin. Tai sitten, jos on väkevämpi näyte, niin laimennetaan, kestävöidään hapolla. Ja sitten jos on näytteitä, joissa on kiintoainetta mukana, niin ne kestävöidään ja märkäpoltetaan. Märkäpoltossa saadaan se kiintoaine hajotettua sieltä. Ja sitten tietysti suodatetaan lopuksi toi. Tällä me saadaan niin sanottu kokonaispitoisuus sille näytteelle. Eli usein esimerkiksi voi olla, niin jos järvivesinäytteitä tutkitaan, niin voi olla niin, että me halutaan siitä järvivedestä jollekin nyt vaikka raudalle kokonaispitoisuus, niin sitten se järvivesinäyte märkäpoltetaan. Eli silloin ja sen jälkeen analysoidaan, niin me saadaan tulos, jossa on sekä sinne orgaaniseen ainekseen sitoutunut rauta, että vedessä liukoisena oleva rauta mukana. Sitten taas, jos me halutaan tietää pelkästään liukoinen rauta, niin sitten ennen analyysiä suoritetaan kaikki kiinteä aines pois siitä näytteestä ja analysoidaan sitä. Ja eikä märkäpolteta sitä ollenkaan sitä näytettä, niin saadaan pelkästään liukoiset aineet määritettyä. ICP-OES-tekniikassakin on häiriöitä ja niitä voidaan jakaa
erilaisiin luokkiin. Voidaan puhua esimerkiksi matriisihäiriöistä, jotka vaikuttaa pääasiassa näytteen syötössä ennen plasmaa. Ja siellä on sitten esimerkiksi fysikaalisia häiriöitä, joista oli aikaisemmin puhetta. Eli esimerkiksi siellä on näytteissä ja on eroja viskositeeteissä, tiheydessä, pintajännityksessä. Ja nämä nyt sitten vaikuttaa just siihen näytön määrään, mikä menee laitteelle. Myös happotausta vaikuttaa, eli se happotaustan ero ei saa olla niin kuin yli 2%. Happotaustalla siis tarkoitan sitä, että mitä happoa ja kuinka paljon siellä näytteissä ja standardeissa on. Myös korkeat suolapitoisuudet voi häiritä analyysiä. Sitten on näitä virityksessä tapahtuvia häiriöitä, eli puhutaan plasman puolella, niin siellä lämpötilan muutokset voi aiheuttaa tämmöisiä. Ja sitten kemiallisia häiriöitä on esimerkiksi hapetusasteen muutokset alkuaineilla, joissa on niin kuin useampi muoto ja joku toinen muoto on helpommin haihtuva. Sitten yksi luokka häiriöitä on spektraalihäiriöt. Ja näitä voi olla esimerkiksi se, että jos jollakin alkuaineella niin spektriviivoja menee päällekkäin. Eli esimerkiksi toinen on vaikka alkuaine ja toinen on molekyyli, alkuaine ja molekyylin spektrit menee päällekkäin, niin silloin ei pystytä sillä kyseisellä alueella tietenkään sitten määrittämään semmoisesta aineesta, näytteestä esimerkiksi alkuainetta, jossa sitten joku tämmöinen molekyylispektri häiritsee. Ja sitten on erilaisia taustasignaalihäiriöitä. Ja kontaminaatiot on aika sellainen merkittävä ongelma ICP-analytiikassa yleensäkin sen takia, että määritetään pieniä pitoisuuksia, niin silloin kaikki pienetkin kontaminaatiot siellä näkyy. Ja varsinkin semmoisten alkuaineiden kohdalla, mitä niin kuin ympäristössä on helposti paljon, esimerkiksi pi ja natrium. Eli prosessin aikana pitää olla hyvin huolellinen ja välttää näitä kontaminaatioita. ICP-tekniikassa on myös häiriöitä. Siellä on osa hyvin samanlaisia kuin ICP-OES:llä, eli matriisihäiriöitä, jotka vaikuttavat pääasiassa näytteen syötössä ennen plasmaa. Eli nämä oli nämä fysikaaliset häiriöt, näytteen eroja näytteiden standardien viskositeetissa, tiheydessä, pintajännityksessä. Ja happotaustan erot sekä sitten korkea suolapitoisuuserot voi häiritä jonkun verran. Nyt on kemiallisia häiriöitä, jotka on esimerkiksi apetusasteen muutoksia. Sitten voi olla virityksessä tapahtuvia häiriöitä, jos esimerkiksi plasma kuormittuu liikaa, jolloin ionisoituminen heikkenee. Tarkoittaa siis, jos ne menee liikaa näytettä kerrallaan. Sitten voi olla interface- ja linssialueella häiriöitä, jotka taas voi sitten johtua esimerkiksi samanmerkkisten varausten hylkimisestä. Spektraalihäiriöitä on esimerkiksi tämmöinen kuin isobaarinen häiriö, eli jos kahden alkuaineen isotoopeilla on sama massaluku, niin silloin me ei saada välttämättä niitä eroteltua toisistaan. Sitten voi olla tuommoinen polyatominen häiriö, eli on molekyyli-ioni, jolla onkin sama massaluku kuin sitten jonkun alkuaineen ionilla, ja silloin me ei taas pystytä niitä välttämättä detektoimaan niin helposti. Mutta törmäyskenno taas sitten voi auttaa just tuossa, että siinä saadaan törmäyskennolla saadaan noita molekyyli-ioneita esimerkiksi poistettua. Sitten voi olla kaksoisvarautuneita ioneita, eli tarkoittaa sitä, että kun tuossa on esimerkiksi tuo strontium 2+, niin sillä on sama sitten toi massavaraussuhde kuin kalsium plussalla. Ja kontaminaatio on ICP-MS:ssä vielä ongelmallisempi kuin ICP-OES:ssä sen takia, että nyt määritetään todella pieniä pitoisuuksia.